Good evening, all peoples. Täällä olisi tämmönen hieno tämmönen mallia kuin Hevele Pakkartti. Tummat lasit. Kirkka ja tummat lasit. Jet Direct 170X. Eli Hevele Pakkartti. Ja. Täällä on tämmönen, onks tää nyt LPT-portti vai LTT-portti? Ja. Sitten täällä on tämmönen niinku verkkotöpselin paikka. Tänne voi laittaa töpselin näin. Niin kas kummaa. Vanhaakin kuin vanhaaseen. Kun meni kuin vanhaaseen. Pystyy vanhaakin kuin vanhaaseenkin vetää verkon ylitte juttuja. Ei tämmösiä laitteita kellään oo muuta kuin patella. Sitten mulla löytyy niitä verkkojakajia, katkaisia ja muuta kaikkea vanhaa jatkokaapelia, jatkopalaa, jos jotain kiinnostaa, niin täältä on kuule. Ei mitään. Hieno laite. Ainakin pitää itselläni. Olisi ollut tuossa käytössä kuule monta kertaa. Ja tulee käyttöön uudelleen. Ei mulla taas muuta. Pusi.